oikein syvyys. Minulla on Jyrki. Voimalla Jyrki! Raapala valmistaudu. Nyt otan Jyrkiseen. Säinä nyt Jyrki siihen. No niin, rauhoita ja happea vaan. Paketissa. Paketissa alas. Jukasi. Ole Jyrki, otapa pois se! Jyrki on 28-vuotias lähihoitaja. Kevyyttä on Jyrki! Otapa pois se Jyrki! Aika menee jo. No niin, Jyrki, nyt sen sijaan tien.